Mun palstalla kulkuyhteydet oli aika heikossa kunnossa, mutta Otso metsäpalvelut laittoi ne kuntoon. Tiet syntyi tosi laadukkaasti, mutta silti kustannustehokkaasti. Otsolta löytyi myös kätevä rahoitustuote rakennuttamiseen ja lopputulos täytti kaikki odotukset. Onhan se hienoa, että omalle palstalle pääsee nykyään vuoden ympäri. Eikä ole huono juttu sekään, että hyvän tien ansiosta myytävälle puulle saa paremman hinnan ja kiinteistön arvo nousee.